You shut up! I can't play you! Couple songs! Because telling about comics is... Sorry, kun sitä puhuminen on tylsää. So I gotta use my body! I gotta use it right now! This is an original for you! I'm gonna play you! Most beautiful songs on earth! And I make my guitar! Guitar at Peter's! This is my guitar! Mitä tämä on? Onko se joku teos? Is it a fucking art or what? Is it a fucking art? This is my amplifier. Mikropube. Thank you.
pääsi äänestämään, jos Sadekuva Finlandia olisi äänestyskilpailu. Mitä kaatet vaikka peukkuja? This was black boy! I'll play you! One more time, black boy! Draw yourself a black boy! Be the best black boy! This is the way to do it! Put some effort! Takapuolelta taas hajonnut, kun se tipahti tuohon. Joka kerta, kun mä olen tämän korjannut, se on se 5-60. Mä periaatteessa jos sillä korjauksen hinnalla, no parilla korjauksella saa jo uuden. Tässä on tietenkin tunnearvoa, ja tämä oli viime syksynä muun muassa rumpassa Black Pearlin luottokitarana ja selvinnyt useasta keikasta ja taistelusta, mutta nyt se oli sen aika. Ehkä se tämä Sarjakuva Finlandia ehdokkuus kirvoitti tämä. Mutta se, joka haluaa tästä palasen, niin voi tulla noutamaan. Ja oliko muuta kysymyksiä? Jos ei, niin voitte mennä ruokaan.